No niin, Aki, se on taas tämä aika heinäkuuta. Saanko sinutella... Otanpas nyt toimittaja ihan yhdessä. Saanko sinutella tänä kesänä? Aina sä tuut sinuttelemaan. Mä oon sanonut Akiksi kuin äiti ja vaimo. Nekin vaan silloin, kun ne on pahalla tuulella. Mä en ole yhtään pahalla tuulella. Mä en ole yhtään pahalla tuulella. Sinusta ei tiedä. CMX syöksyy kohta lauteille. Millä mielin? Mä vetin hyvillä mielin. 11 ruisokki mun käsittääkseni meidän orkesterille. Ja... Mikäs tässä? Tää on klassinen maisema ja klassinen lava ja klassinen CMX-kokoonpano. Kuinka hyvin yhtiö on ottanut kappaleet haltuun? Tässä on ollut hieman keikkataukoa. 7 kuukautta edellisestä kerrasta, kun seisottiin lavalla porukalla. No, me tiedä haltuun ottamisesta, mutta kyllä me tietysti ollaan harjoiteltu. Tämä on vähän niin kuin meidän työ, tämä soittaminen. Sellainen old school vai new school setti tiedossa enemmän vai siltä väliltä? Tällainen schools out setti. Kuulostaa hyvältä. Miten nämä uudet kappaleet? Edellisestä levystähän on tietenkin jo hieman aikaa. Onko uutta musiikkia syntynyt? Edellisestä levystä on vissiin 8 kuukautta aikaa. Se on pitkä aika. No, me mennään alkuvuodesta ensi vuonna studioon ja olemme luvanneet itsellemme tehdä kovaa äänistä ja vaikeata musiikkia. Niin, tuossa yhtyeen toinen jäsen paljasti, että kun ei se poppilevy myynyt yhtään sen enempää kuin muutkaan, niin voimme taas möykätä. Mikä vitun poppilevy? Joku poppilevy.